Okei, eka päivä on purkissa. Oli aika... Ekat päivät on aina aika intensiivisiä ja on jotenkin... Kahdesti kuluu aina niin kuin päivän ekasta osiosta niin kuin sellaisen kahden faffing about. Sähläillään ja vaikka nyt saman aikaan työskennelläänkin tietenkin niin kuin sellaisella kiireellä ja organisoidulla aikataululla. Musta tuntuu, että mä en osaa puhua taaskaan. Silti on semmoinen niin kuin ekan päivän fiilis, että kaikki jännittää ja kaikki on silleen, niin kuin, että miten kääntää nyt tästä. Ja sitten kuitenkin lopulta tietenkin päästään asiaan ja saadaan asioita purkkiin. Mutta mulla oli niin kuin koko päivä lounastauon loppuun saakka tyhjää. Okei, totuuden hetki koittakoon. Viimeinkin settiin 4 tuntia myöhässä, jei. 6:45 minuutit haettiin täältä hotellilta. Syötiin, vähän laitettiin meikkiä siellä täällä, käytiin laineja läpi ja näin niin kuin, kello 3 asti. Ja sitten vasta sen jälkeen pääsi settiin, niin se oli niin kuin, siinä oli kohtauksi, että jengi oli niin kuin räppäämässä päivää. Ja sitten me oltiin vasta menossa settiin toisen näyttelijän kanssa. Ja sitten oli vähän silleen, niin kuin, että just lounaan jälkeen just vasta tuon meikin naamaa vähän niin kuin silleen, että me ollaan tässä niin kuin hengältä 7 tuntia jo. Ja oli vähän silleen, että energy. Siis ihan uskomatonta materiaalia saatiin kasaan kyllä. Se oli muutama semmoinen kohtaus, että ohjaaja oli silleen, että Johanna, niin kuin, että tätä ei tehdä näin, vaan tämä tehdään näin. Ja sit mulla on semmoinen, että aina kun mä oon setissä, niin mulla tulee sellainen tietty fokus, että sit kun sanotaan mulla on hyvä tai paha, niin mulla on sellainen rest in peace, niin kuin, että mun pitää saada keskittyä. Mun pitää niin kuin löytää se semmoinen zen tila, että ne kaikki muut pulroituu siitä ympäriltä, että se on minä, mun näyttelijäkollegat ja meidän tarina. Briteissä on silleen, että ehkä vähän väärin lukee ja mä myöskin annan ymmärtää väärin, että mulla on jotenkin niin kuin nyt, että mä oon jotenkin vihanen siitä, että mua nyt ohjataan, niin siinä on silleen, että niin, mutta siis muuten on hyvä. Että anna vaan tulla, että mun pitää niinku petrata tätä, kyllä mä tiedän. Sä aina kotona ajattelet asiat tietyllä lailla. Ja sit kun on treeneissä, niin sit myöskin tehdään asiat tietyllä lailla. Me tehtiin vähän silleen niinku lavamaisesti, että meillä on niinku sitä lava tässä ja yleisö tuolla treeneissä, kun oli pakko. Ja nyt sit yhtäkkiä me ollaankin kaikki tässä sisällä tässä tarinassa. Meillä on ne asut ja näin, että kaikki niinku preppaa sitä kohti, sitä omaa esiintymistä kohti. Vaikka mä kuinka osaisin mun lainit, niin ne ei koskaan tule kuulostaa mun korviin orgaaniselta. Koska mä oon jotenkin niin mun pään sisällä, että mä oon siitä, niin kun, siitä tavasta vahingossa oppinut pois sen takia, että mä en oo nyt ollut filmiprokkiksissa muuta kuin hyvin hyvin pienissä rooleissa, että mulla on niinku yksi laini sille. Niin, uusi päivä, sunnuntai 24. Mitähän ei varmaan kuulu tätä ihmehumeralla, mutta laitetaan päivitykseen päivän mittaan. Siis ensinnäkin täällä on ihan uskomattoman kaunista, missä me kuvataan viikinkityyppistä fantasia-draama-elokuvaa. Maiken on sen nimi. Ja Maiken se ilmeisesti lausuttaisiin myös meidän skandinaavisten mielestä, mutta ohjaaja on päättänyt, että kutsutaan tätä Maikeniksi, koska niin me lausuttaisiin se englanniksi. Ja mitään aksentteja ei ole myöskään laitettu tähän, että kaikki puhuu sitten niin kuin sellaista kuningattaren englantia. Ja mulla on sitten semmoinen joku, mun englannista kyllä kuuluu, että en ole tietenkään natiivi, mutta ohjaajan mielestä se oli tarpeeksi hyvä, ettei myöskään ole semmoinen niin kuin perus skandi tai semmoinen niin kuin stereotyyppinen rallislanti tai mitenkään niin kuin sellainen kauhean selkeästi erottuva ohjaaja. Oikeastaan tykkäsikin, että meillä on, koska me ollaan tavallaan noitia tai sellaisia niin kuin metsänoitia, huldria, niin tykkäsi, että meillä olisi niin kuin vähän kuitenkin erilaiset aksentit ja myöskin vähän erilaiset ulkonäöt. Mut joo, tänään on paljon parempi päivä, tai siis on hirveän paljon innostuneempi projektista. Tai siis olin mä eilenkin, mutta eilen oli sellainen kauhean vielä jännitys ja sanoin, jännittää. Ja siksi olen näin. Mutta tänään on toistaiseksi syynyt kaikki paljon paremmin. Toki ehkä liian aikaista vielä sanoa, kun en ole päässyt tekemään vielä mitään. Et nyt vaan pukumaskiin ja katsotaan, mitä tästä tulee. Yeah.
tältä päivältä kaikki kohtaukset done. Mä olin matkalla takas tonne kuvauspaikalle. Mä olin menossa mikityksen poiston. Ainakin poiston jälkeen ottamaan vaatteita pois. Ja pukumaskin kautta kotiin, mutta mä jätin terävät nuolet kuvauspaikalle. Ja mä en millään viitti, vaikka onkin isompi indie-brokki, niin en viitti passuta ihmisiä, vaikka mulla olisi siihen oikeus. Mä en tiedä, onko tää kuin suomalainen. Musta on silleen, että en halua passuttaa. Minä itse osaan vain. Mut sama oli tossa mun näyttelijäkollega oli silleen, että kun mä tarviin jossain vaiheessa niin, että mulla piti hakea se viitta. Niin se oli silleen, että no ethän sä nyt lähde sitä hakemaan, että meillä on henkilökohtaiset avustajat. Ja sit mulla oli silleen, että no en mä nyt kyllä viitti passuttaa. Voi perkele. Eli nyt niitä teräviä nuolia ei löydy. Mulla oli siis kopio näistä nuolista. Mutta eron oli se, että niiden päät oli terävät. Ja kukaan ei löydä niitä. Ja nää Viking re-enactment ryhmä ei voi lähteä mihinkään ennen kuin on löytynyt. Ja mä oon kyllä ihan salaa, että mä jätin yhteen tiettyyn paikkaan puun vierelle, niitä ei vaan löydy. Että joku on todennäköisesti ottanut ja pakannut jonnekin hyvää paikkaa, mutta vittu. Mä ärsyttää henkilökohtaisesti ihan sikana, kun indie projectissa on muut ihmiset tulee niin kuin häiritsemään sitä ohjaajan työtä. Ohjaajan tehtävä on ohjata ja kertoa, että mitä nyt tapahtuu ja miten tämä tehdään ja toteutetaan ja näin. Ja sitten joku muu näyttelee, hyppää siihen, niin kun, puuttuu peliin ja sitten niin kun yrittää ohjata sitä, että näin tehdään ja näin tehdään. Sitten on vähän niin kuin silleen, että no, mä kysyin ohjaajalta, enkä niin kun jankata tästä asiasta sun kanssa, koska tämä ei ole sun elokuva. Ja sitten oli monta muutakin sellaista, niin kun, että oli monta sellaista niin kun jatkuvuus. Ongelmaa, continuity-ongelmia. Sitten niin spottaa sieltä monitorilta siellä mun näyttelijäkollega ja näin. Ja meillä on erikseen henkilö, joka tätä jatkuvuutta niin kuin seuraa. Ja hänen työ on raportoida se sille ohjaajalle. Ja se ohjaajan on tehtävä päätös, että korjataanko asia vai ei. Aina ei korjata. Harva elokuva on niin täydellinen, etteikö sieltä nyt olisi jotain jäänyt puuttumaan. Ja sitten toinen on, että todennäköisesti nyt sitten multa leikataan yksi kohtaus, koska meiltä vaan loppu päivänvalo. Ja me ei päästä tuohon samaan lokaatioon enää kuvaamaan, mikä on sääli, koska on kyseessä on lyhyt elokuva. Ja yhden kohtauksen uupuminen meinaa sitä, että sitten kun mä ärsytän niin paljon tällaiset jutut. Koska me ollaan jo kaksi kohtausta jouduttu tältä viikonlopulta, kaksi mun kohtausta jouduttu niin kuin lykkäämään, mitä ne sanoo, että lykätään, mutta mulla on sellainen kutina, että jos en päästä se samaan lokaatioon, niin tätä on aika hankala feikata muualla. Se niin kuin ärsyttää niin paljon, että mua ei yhtään huvittaisi mennä meidän joka iltaiselle rap, niin kuin rap of the day drinksuille ja illalliselle, mutta nyt on vähän sellainen, niin kuin, että täällä ollaan vaan kerran ja pitää niin kuin tavallaan boostata itteensä, että nyt pitää vaan mennä. Että, ja sitten kertoo avoimesti, että tää vituttaa. Me ei tehdä tätä niinku crewin kanssa, tehdään tätä niinku näyttelijöiden kanssa. Et aina joka päivän jälkeen niinku tavallaan on sellainen, tää on meidän oma purku. Niin tää on nyt semmonen chanssi, että nyt puretaan ja on tilaisuus kertoa. Ja ettei sitten niinku taas eristäydy ja oo silleen, mitä mä noita normaalisti tekisin. Niin vähän semmoista käärämää tänään. Mutta are you filming? I am now ready to kiss anybody. Woohoo! Anybody? Any? No? What do you want? Sorry? Alright. Cut.